Pitkästä aikaa markkina on tehnyt taas uudet huiput tälle vuodelle. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Tällä kertaa minä ja Jukka kolmanneksi viimeistä kertaa tänä keväänä. Mennäisin sanoa tänä vuonna, mutta siis tänä keväänä ei tule enää jaksoja enää, kun tämän jakson jälkeen vielä pari kappaletta. Sen jälkeen me lähdetään lomille, mutta totta kai me tullaan vielä kesällä tekemään jonkinnäköistä katsausta, jotta ette ole ihan täysin pimennossa, mitä kesän aikana on markkinoilla tapahtunut. Mutta sitten jos mennään tämän päivän aiheisiin, niin markkina tosiaan teki uudet huiput. Se ei nyt sinänsä varmaan yllättänyt ainakaan sua, mutta se ehkä vähän yllätti, koska mä oletin ainakin, että se olisi tehnyt pientä dippiä vielä tässä ennen kuin lähdetään kokeilemaan uusia huippuja, mutta niin kuin aina yleensäkin, niin markkina kontra aina meikäläisen mietteet. Joo, tosiaan myöskään tämä velkakottokriisi, joka tässä on tulilla, ja kun tässä on enää viikko aikaa tuohon kuuvaihteeseen, jolloin jenkkien kirstusta loppuu noin rahat, niin sekään ei ole laskenut markkinoita niin kuin moni kommentaattori ehkä odotti. Ja tosiaankin, kuten ollaan aikaisemmissa jaksoissa puhuttu, niin kauan kuin ollaan siellä tämän rangein yläreunassa, niin tekninen kuva ikään kuin paranee päivä päivältä ja viikko viikolta, ja yleensä mihin se johtaa on se, että markkina jatkaa ylöspäin menoa. Mennään tuonne graafille katsomaan, että mitä on tapahtunut. Ja aivan normaalisti taas SP500 päiväkynttilät, ja kuten kuvasta näkyy, niin ollaan vihdoin viimein rikottu tuo 4200 taso ja käyty vähän kokeilemassa uusia huippuja siellä. Vähän on tullut nyt alaspäin, mutta joka tapauksessa ollaan selkeästi ylemmällä tasolla kuin mitä esimerkiksi vaikka viime viikolla. Joo, selkeästi viime viikolla pompattiin ja saatiin pari vahvaa vihreätä päivää. Päästiin vihdoinkin tämän 4200 päälle ja rikottiin samalla myös toi huippu, mikä tehtiin silloin helmikuussa. Että kuitenkin yli 3 kuukautta oltiin ton helmikuun huippun alapuolella. Nyt taas tehdään korkeampia huippuja ja korkeampia pohjia. Se on ehkä niinku hyvä piirtää tänne graafillekin, niin se tässä niinku havainnollistuu vielä paremmin, että kuinka markkina on tuon lokakuun pohjan jälkeen koko ajan tehnyt korkeampia pohjia, korkeampia huippuja, ja sehän meillä on käytössä niin kuin nousutrendin määritelmä, eli oikeastaan kukaan ei voi sanoa, että markkina ei olisi nousutrendissä, kun se on päivän selvästi nousutrendissä, ja etenkin se on nyt korostunut tässä viimeisten kuukausien aikana, kun ollaan pidemmän aikaa oltu kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolella, ja liukuvat keskiarvot kääntyy aikaa oikeaan asentoon täällä, että tämä 200 liukuvakin on kääntynyt tästä laskusta aika sivuttaisliikkeeseen ja sen jälkeen pieneen nousuun, ja sama oikeastaan tapahtuu tuolla viikkograafeilla myös noissa pidemmissä liukuvissa keskiarvoissa, eli nekin kääntyy paraikaa viimeisetkin nousuun, eli käytännössä viikko viikolta tämä tekninen kuva paranee koko ajan, ja ainoa, mikä tämän niin kuin kääntäisi negatiiviseksi, olisi se, jos me tänne edellisen pohjan alapuolelle mentäisiin, eli silloin voitaisiin taas argumentoida, että mahdollisesti ollaan käännytty tekemään matalampia pohjia ja matalampia huippuja, ja niin kauan kuin tämän pohjan yläpuolella markkina on, niin näin ei ole keissiä. Käytännössä kaikki korjausliikkeet sitten, jotka jää tämän pohjan yläpuolelle, niin on potentiaalisia ostopaikkoja, koska minne se tehdään sitten seuraava korkeampi pohja on tietysti kysymys. Ja ainakin tässä vaiheessa niin itse ajattelen, että kaikki korjausliikkeet alaspäin on potentiaalisia ostopaikkoja. Ja tässä kun markkina pikkuhiljaa jatkaa ylöspäin, niin hyvä huomata, että nämäkin tasot, mitä me ollaan tänne piirretty, eli 3900 ja todettu, että tämän tason yläpuolella niin kauan kuin pysytään, niin ei ole mitään muuta järkeä kuin etsiä niitä ostopaikkoja. Ja shortiksi me haluttaisiin kääntää sen jälkeen, jos valutaan tänne alapuolelle. Tätä ollaan käytössä niin kuin kuukausia toistettu täällä, ja tämä niin kuin pitää edelleenkin paikkaansa, ja on niin kuin hyvä tämmöinen guideline ollut tähän asti ainakin, että meillä ei ollut mitään syytä olla pessimistinen markkinan suhteen, vaikka paljon erilaisia pessimistisiä näkemyksiä eri markkinakommentaattorit on ehkä esittänytkin tässä viime kuukausien aikana, mutta kun se hinta ei tue niin kuin näitä kommentteja, niin seurataan ennemmin sitä hintaa, kun ollaan TA-treidaajia, eli ennemmin tukeudutaan siihen, että mitä se markkina meille kertoo, eikä haeta niitä suuntia sieltä, mitä puhuvat päät vaikka telkkarissa puhuu. Tai tubessa niin kuin tässä. kuten Mutta SP500, siinä oli pari hyvää vihreätä kynttilää, mutta Nassessa ne oli vielä vahvempia. Siellä nousu oli oikein huimaa, ja siellä kanssa tehtiin uusia huippuja tälle vuodelle. Joo, tosiaankin Nasdaqissa myös meno on ollut kovaa, ja siellä noustiin myös tämän elokuun huipun yläpuolelle. Eli täälläkin tehdään selkeästi korkeampia huippuja ja korkeampia pohjia, ja tämä nousu
vaikka laskukin oli täällä kovempaa, niin myös nousu on prosentuaalisesti ollut kovempaa täällä Nasdaqin puolella, eli täälläkin ollaan noustu nyt yli 30% tuolta pohjista, eli tässäkin niin kuin koko ajan vaan vahvistuu se, että ne laskumarkkinan pohjat on takana ja se karhumarkkina päättyi silloin 7 kuukautta sitten, ja niin kuin ihmettelen, kun itse seuraan aika paljon semmoisia tilejä Twitterissä sekä YouTubessa, jotka on hyvin pessimistisiä ollut markkinakehityksen suhteen. Osittain seuraan sen takia, että haluan myös vasta-argumentteja siihen omaan härkämäisempään näkemykseen, mutta niin kuin se, mitä ihmettelin tuossa viime viikolla, kun nähtiin tätä vahvaa liikettä ylöspäin, niin Nasdaqissa ja SP:n puolella rikottiin taas uusiin huippuihin, niin kuin jotenkin niin kuin niillä tileillä, jotka on suhtautunut pessimistisesti, niin edelleenkin se pessimismi vaan niin kuin vallitsee siellä ja niin kuin huudetaan erilaisia syitä siihen, että minkä takia noustaan. Lähinnä sillä tavalla ehkä ennemminkin kommentoidaan, että väärin noustu tai että markkina ei niin kuin ymmärrä, mitä täällä oikeasti tapahtuu täällä taloudessa ja kaikkea muuta. Niin tässä vaiheessa, kun on nyt 7 kuukautta ollut käytännössä väärin tuosta markkinan suunnasta, niin antaisin hieman kredittiä myös sille markkinalle ja sille ennustevoimalle, mikä tuolla osakemarkkinalla historiallisesti on ollut. Että osakemarkkina yleensä osaa aika hyvin haistaa niitä käännöksiä tuolla talouden puolella ennen kuin ne tapahtuu, ja sen takia se data, mitä ehkä seurataan peruutuspeliin katsoen, niin ei kuvasta sitä, mikä siellä horisontissa siintää. Ja markkina on jo pidemmän aikaa, kuukausia, kuten ollaan näissä jaksoissa käyty läpi, niin antanut niitä signaaleita, että minkä takia todennäköisemmin parempia asioita tulee tapahtumaan tulevaisuudessa, kun että mennään niin kuin todella niin kuin synkkiin vesiin uudestaan ja syvempään taantumaan, jolloin markkina menisi uusiin pohjiin, mutta että mitään niin kuin tämmöistä signaalia ei markkinan hinnan kautta ole tullut, ja koko ajan vaan vahvistuu se teesi siitä vahvuudesta tuolla niin kuin tulevaisuudessa, joten hieman kummaksun sitä, että miten nämä karhut ei vieläkään myönnä olleensa väärässä ja muuta sitä mielipidettä, koska se mielipiteen muuttaminen osakesijoittamisessa ei ole ollenkaan väärin, vaan se on niin kuin tervettä ja se kannattaa tehdä jossain vaiheessa, eikä niin kuin jatkaa olla olevansa väärässä vaan niin kuin pitkiä aikoja, koska se ei yleensä ole sijoittajalle hyvä asia, jos on niin kuin jatkuvasti ja pidemmän aikaa väärässä siinä oman näkemyksensä kanssa. Ja itsekin aina niin kuin pyrin tätä kautta miettimään sitä omaa näkemystä ja positioitumista, että jos markkina menee täysin eri suuntaan, mitä mä odotan, niin kyllä mä jossain vaiheessa vaihdan sitä mielipidettä. Kuten käytin tässä SP5 puolen läpi, ne on ne tasot, jotka mulle myös kertoisi siitä, että se mun makronäkemys on ehkä väärä ja mä muutan sitä omaa näkemystäni sen mukaan, kun myös markkina kertoo mulle, että mä oon väärässä. Ja oli se niin kuin ylilyönti ylös tai alaspäin, niin se hinta on kumminkin aina sillä hetkellä se oikea hinta. Sitä on niin kuin turha lähteä niin kuin väittämään vastaan, vaikka se nyt ehkä sun johonkin makro- tai fundanäkemykseen olisi eriävä se hinta, mutta se hinta on kumminkin se, millä sillä hetkellä käydään kauppaa ja sä et niin kuin tavallaan sille mahda mitään, se on vaan pakko hyväksyä. Siellä voi olla ihan hyvin taustalla joku short squeeze, voi olla, että siellä on hyvät tai huonot uutiset, siellä voi olla ihan mitä tahansa, mikä on ajanut sen hinnan johonkin tietylle tasolle ja se on se taso, missä sillä hetkellä käydään kauppaa ja se on fakta. Se on just näin. Ja niin kuin aina löytyy jotain hyviä argumentteja siihen, että minkä takia markkina ei ole nyt vahva. Että se on ollut tosi vahvasti se, että vaan muutama osake vie markkinaa ylöspäin. Näinhän se on ollutkin, mutta kuten ollaan puhuttu, niin se on niin kuin indeksien tapa toimia, että välillä se on vaan muutama osake, joka vie niitä ylöspäin, välillä se on se laajempi rintama. Että jos katsotaan sitä Russellia, mikä on ollut se niin kuin heikko tai niin kuin nämä pienemmät yhtiöt, niin täälläkin oikeastaan näkyy nyt viime päivien aikana toi vahvuus, joka on pikkusen tarttunut tänne niin kuin pienempienkin yhtiöiden puolelle. Ja jos tuossa niin katsoo 20 ja 50 liukuvaa keskiarvoa, niin siinä just tänään tapahtui itse asiassa crossi, eli nämä on 2 kuukautta ollut tässä niin kuin negatiivisessa asennossa, eli 20 on ollut tuon 50 alapuolella, ja tänään ne kääntyy justiinsa tähän niin kuin positiiviseen asentoon. Ja hinta ainakin lähestyy tuota 200 liukuvaa keskiarvoa, kun se oli vielä muutama viikko sitten täällä pohjissa, joka on niin kuin aika lähellä karhumarkkinan pohjaa, mutta tässäkin periaatteessa tämä tekninen kuva on alkanut nyt paranemaan, ja tämä nopeasti voi muuttua niin kuin aika härkämäiseksi tässä, jos päästään tuon 200 liukuvan keskiarvon päälle. Sen jälkeen ollaan tässä kaikki tärkeiden liukuvien keskiarvojen päällä, ja sitten meillä on nousevia liukuvia keskiarvoja täällä alapuolella.
Eli se, mitä härät varmaan seuraavaksi haluaisi nähdä, on se, että tämä rotaatio tapahtuu periaatteessa näistä kaikista suurimmista firmoista, jotka on nyt vienyt indeksejä ylöspäin, niin siihen, että se nousu muuttuu laaja-alaisemmaksi, ja siitä nyt näkyy niin kuin merkkejä, kuten tästä voidaan nähdä. Ja tämä yksi, mitä mä oon kanssa seurannut, niin on tämä ARK ETF, joka tosiaankin niin kuin oli tässä kuukausia tosi heikko, jäi tänne 200 liukuman keskiarvon alapuolelle, lähti valumaan alaspäin, mutta nyt taas viimeisten viikkojen aikana tämä on ollut niin kuin supervahva tämä arkki ja kääntynyt vahvaan nousuun ja nyt noussut taas kaikkien liukuvien keskiarvojen päälle ja eilen taas nousti 5% yhden päivän aikana. Ja tämä niin kuin samaan aikaan, kun vaikka eilen SP oli täysin flättinä, että nyt sitä niin kuin rotaatiota on ainakin jossain määrin alkanut tapahtumaan ja nämä pienemmät yhtiöt jopa yliperformoi SP5 tällä hetkellä. Vaikka se nousu ei Jenkeissä olekaan vielä ollut ihan niin laaja-alaista kuin mitä säkin ehkä toivoisit, niin Saksassa siellä käytiin uusissa ATH-lukemissa. Joo, tosiaankin Euroopassa indeksit on ollut vahvempia kuin jenkit ja täällä tosiaankin Saksa on uusissa ATH-lukemissa, Ranskan CAC on myös käynyt uusissa ATH-lukemissa täällä ihan selkeästi, myös brittien FTSE on käynyt uusissa ATH-lukemissa tuossa aikaisemmin. Ja jopa kriisimaa Italian pörssi on aika lähellä uusia huippuja. Eli tosiaankin, jos miettii, että kuinka laajalasti tämä globaalisti tämä ralli on ollut, niin on aika mahdoton perustella, että kuinka me oltaisiin vielä muka karhumarkkinassa, kun osa pörsseistä tekee kaikkien aikojen uusia huippuja. Eli ei olla niin kuin lähelläkään näitä karhumarkkinan pohjia, ja niin kuin jos niin kuin argumentti on se, että mennään vielä näistä pohjista läpi, niin se on niin kuin aika kaukaa haettua tällä hetkellä nykyvalossa ja nimenomaan tämän hintaliikkeen valossa, että missä nyt ollaan ja missä asennossa niin kuin ollaan teknisesti näissä indekseissä. Et toki näissä voidaan nähdä korjausliikkeitä alaspäin, mutta aika paljon vaaditaan, että lähdetään rikkomaan niin kuin näitä vuoden 2022 karhumarkkinan pohjia. Vaikka Euroopassa muuten ollaankin rallateltu ylöspäin, niin tämä Helsingin pörssi, tämä on jäänyt vähän tuhnuksi. Joo, se on totta, että valitettavasti Koto-Suomessa tämä ralli ei ole tarttunut tänne osakkeisiin, että varmaan niin kuin siitä syystä, että Suomesta löytyy semmoisia isoja firmoja, jotka jostain syystä on tällä hetkellä pikkasen vastatuulessa, vaikka kone sen takia, että se on kovin Kiinan riippuvainen ja Kiinassa ei niin kovaa mene tuolla kiinteistösektorilla. Sitten taas Nordea, isoin firma, niin pankkihuolet tarttunut kaikkiin pankkeihin jossain määrin myös täällä Euroopan puolella, että niin kuin yksittäisten isojen firmojen niin kuin heikoin menestyksen takia, niin tämä koko pörssikään ei ole oikein niin kuin performoinut erityisen hyvin tänä vuonna. Että aika tämmöistä sivuttaisliirtoahan tämä on ollut tässä, kun tämä viikkograafia katsoo, ja päivägraafillakin ollaan tällä hetkellä alle 200 liukuvan keskiarvon, ei tosin mitenkään kriittisesti, mutta siltikään niin ei ole ollut kovin kummosta tämä Suomen meno tänä vuonna. Et toki se löytyy sitten taas niitä yksittäisiä yhtiöitä, pienempiä yhtiöitä, jotka on etenkin siihen niin kuin viime vuoden pohjakosketukseen nähden performoinut tosi mukavasti, eli vaikka joku QT-gruppi, niin tämähän on noussut täältä viime vuoden pohjalta kuitenkin selkeästi yli 100%, Harvia samoin, joka on näitä suomalaisten suosikkiosakkeita, niin sekin viime vuoden pohjista lukien noussut on suurin piirtein 100% ennen tätä viimeistä pientä korjausliikettä alaspäin. Et siinä mielessä kyllä tämän, niin kuin nousijoitakin on löytynyt täältä tämänkin vuoden ajalta, mutta paljon heikompaa on ollut kehitys kyllä kuin laajemmin tarkasteltuna eurooppalaisestikin. Kaiken kaikkiaan näyttää aika vahvalta niin kuin indeksitasolla ympäri maailman, mutta Selling May Go Away -anomalia, niin tässä periaatteessa viikko aikaa vielä tapahtuu jotain ja sitten oltaisiin taas sitä hiljaiseloa kesän ajan ja sitten taas syksyllä niin lähdettäisiin taas kunnon kiima kiitoon, mutta mitä sä luulet, tuleeko tätä anomalia tänä vuonna? No nyt on mielenkiintoista, että milloin me saadaan seuraava korjausliike markkinoilla. Että valutaanko tässä nyt ikään kuin hitaasti ylöspäin ja jossain vaiheessa sitten kesällä tai alkusyksystä, milloin useimmin saadaan niitä vahvimpia korjausliikkeitä, niin saadaan korjausta markkinoilla. Jos se tulee nyt niin kuin tässä toukokuun lopussa tai kesäkuun alussa, niin se varmaan liittyy tuohon velkakatto-ongelmaan Jenkeissä, että sitä ei ole vielä ratkaistu ja osapuolet ilmeisesti on kuitenkin edelleenkin jossain määrin kaukana vielä sitä ratkaisusta. Ja jos mennään sitten yliaikaa, eli tosiaan rahat pääsee loppumaan ja joudutaan erilaisiin poikkeuksellisiin toimenpiteisiin tuolla Jenkin hallinnon osalta, niin se voi jonkunlaista
pientä paniikkia aiheuttaa pörssiin, mutta kuten aiemmin todettu, niin todennäköisemmin, jos sen takia lasketaan, niin se osoittautuu olevan ostopaikka jälkikäteen tarkasteltuna. Eli siinä mielessä toivotan tervetulleeksi sen laskun velkattokriisistä johtuen, koska se todennäköisemmin on niin kuin hyvä ostopaikka ja siinä pääsisi mukaan vielä tähän niin kuin nousuralliin, jos se on tullakseen. Mutta voi tietysti olla, että käy niinkin yllättäen, että päästään sopuun ja sittenhän tämä vasta niin kuin luultavasti raketoikin tämä indeksi ylöspäin tästä, kun niin kuin ikään kuin sekin negatiivinen tekijä taas poistuu tuolta markkinoilta ja se hinnoitellaan uudestaan. Niin kuin kaikki tietää, varsinkin asuntovelalliset, niin korot on noussut ennätyksellisen nopeasti nyt viimeisen vuoden aikana, ja sehän totta kai vaikuttaa sitten talouteen. Täällä Suomessa siitä tulee ehkä vähän sellainen double whammy, että jos mietitään sitä, että meillä on monilla asuntovelkaa, mikä sitten taas on vaihtuvakorkosta, eli se tulee vaikuttaa sekä vanhoihin lainoihin että sitten uusiin lainoihin, mutta sitten esimerkiksi vaikka Jenkeissä, kun siellä on usein kiinteäkorkosta lainaa, niin se ei niinkään vaikuta niihin vanhoihin lainoihin, vaan ainoastaan siihen uuteen lainaan, ja loppujen lopuksi se uuden lainan määrä, niin se on kumminkin aika marginaalinen koko siitä lainamassasta. Kaikista tästä huolimatta, vaikka Suomessakin periaatteessa pitäisi olla huonot oltavat sen takia ja kotitalouksien pitäisi olla ahtaalla, niin siitä huolimatta PKT Suomessa on kasvanut ja yllättänyt jopa Nordean ennusteen. Joo, tosiaankin mun mielestä on hyvä tarkastella niin kuin tämmöistä maata, johon tämä vaihtuvakorkoinen laina tai nopeasti nousseet korot iskee kaikista pahiten, ja nämä on nimenomaan Pohjoismaat ja Suomi hyvänä esimerkkinä siitä, että meillä paljon lainoista on vaihtuvakorkoisia. Et jos se oma teesi käytännössä perustuu siihen, että korkeammat korot tarkoittaa sitä, että taloudet menee ahtaalle, niin silloin se pitäisi näkyä ensin ja paljon nopeammin näissä maissa, missä suuri osa sitä velasta on vaihtuvakorkosta, kuten Suomi, ja koska nyt nähdään niin kuin dataa, mikä on hyvinkin ja yllättävän positiivista, mitä tulee Suomesta ja Pohjoismaista yleisemminkin, niin tämä ei mitenkään tue sitä, että kotitaloudet olisi mitenkään superahtaalla tällä hetkellä, huolimatta siitä, että korot nousi näin nopeasti. Ja jos miettii globaalisti, niin siis pääosa lainoistahan on kiinteäkorkoisia. Eli silloin, kun yritykset laskee omaa uutta lainaa liikenteeseen tai valtiot laskee uutta lainaa liikenteeseen, se korko lukkiutuu siihen hetkeen, kun se laina lasketaan liikenteeseen. Vaikka sillä käydään niin kuin jälkimarkkinoilla kauppaa sillä velkakirjalla, niin se ei vaikuta siihen sen velan liikkeeseen laskijan korkotasoon ollenkaan. Eli sille velalle maksetaan täysin siitä kiinteää korkoa, mikä silloin sen lainan liikkeeseen laskemisen hetkellä on määritetty. Ja sen takia tämä nopeasti kohonnut korkotaso ei itse asiassa näihin velallisiin iske juurikaan. Ja siten vaan se ikään kuin uusi velka, mitä lasketaan sitten nykyisellä korkeammalla korolla, niin vaikuttaa sitten näihin velallisiin. Eli se on aika marginaalinen siitä kokonaisvelkamassasta, mikä se vaikutus on. Ja etenkin niin kuin lyhyellä aikavälillä se on aika maltillinen se vaikutus, jos se korkotaso näin korkealla ei jatku hyvin pitkään. Eli yhteenvetona, nyt jos meillä on se teesi globaalisti, että korkeammat korot tarkoittaa sitä, että taloudet ajautuu taantumaan, niin me ensinnäkin haluttaisiin nähdä se niin kuin näissä maissa, missä on vaihtuvakorkoisia lainoja, missä se pitäisi näkyä ensin ja voimakkaasti, mutta nyt meille niin kuin selkeästi ei löydy sitä dataa näistäkään maista, missä on vaihtuvakorkoisia lainoja, niin tämä teesi ei tunnu tällä hetkellä pätevän, että korkeammat korot olisi suoraan syöksemässä niin kuin talouksia taantumaan. Ja jos miettii niin kuin kotitalouksia, jatketaan Suomi-datalla ja sitä, että miten riittää sitä sijoitettavakin rahaa, niin itse asiassa tämä vuosi 2023 on alkanut aika vahvasti niin kuin tämän viimeisimmän datan perusteella, mitä on olemassa, eli edelleenkin sitä rahaa virtaa sijoituksiin jopa keskimääräistä vuotta vahvemmin tällä hetkellä. Eli kotitaloudet ei niin kuin tämänkään havainnon perusteella tunnu olevan missään erityisissä vaikeuksissa huolimatta niin kuin korkeammista hinnoista ja korkeammista koroista ja kaikkea, mitä tällä hetkellä on ikään kuin vastatuulena tuolla kotitalouksilla. Tämä onkin mielenkiintoinen pointti, koska mä jotenkin ainakin itse omalla kohdalla ajattelin, että okei, mun säästöaste nyt tippuu, koska korkokustannukset toisessa asuntolainassa 10-kertaistuu ja sitten taas sijoituskämppälainassa niin jotain yli 5-6-kertaistuu, että mä en ainakaan pysty säästämään ihan niin paljon enää niin kuin osakemarkkinoille lisäksi, niin yllättävää, että sitten kumminkin muut suomalaiset pystyy aika hyväänkin tahtiin laittaa lisää rahaa markkinoille. Joo, ja toi on hyvä havainto, että käytännössä aina siitä niin kuin omasta tilanteesta ja siitä omasta niin kuin käsin kosketeltavasta havainnosta ei voi vetää koko maata koskevia johtopäätöksiä tai ainakaan ehkä koko maailmaa
koskevia johtopäätöksiä. Et vaikka se oma tilanne varmasti on niin kuin asuntovelallisena ja koko niin kuin oman talouden pyörittämisen kannalta monella suomalaisella sijoittajalla vaikeutunut tässä viimeisen vuoden aikana, niin se ei välttämättä, ja ainakaan niin kuin tämän datan perusteella, mitä nyt tässä käytiin parilla slaidilla, niin ne ei tue sitä, että kotitaloudet olisi mitenkään erityisen ahtaalla tai että taloudessa olisi mitään suurempia ongelmia edes näissä vaihtuvakorkoisten lainojen maissa. Viime viikolla, kun mietittiin sitä, että minkä osakkeiden kyytiin ei ainakaan kannata hypätä, niin pitäisikö tällä viikolla katsoa, että mihin kannattaa hypätä? Joo, tosiaankin. Viime viikolla puhuttiin siitä, että monella suomalaissijoittajallakin on salkussaan niitä yhtiöitä, jotka kvartaali ja vuosi toisensa jälkeen tuhoaa omistaja-arvoa, eli tekee tappiota. Ja muutenkin, kuten tästä takana olevasta graafista nähdään, niin se osakepoiminta on himputin vaikeaa. Eli tässä on tosiaankin koko elinkaaren ajalta osakkeiden kokonaistuottoja, ja tässä nähdään, että iso osa osakkeista itse asiassa tuottaa tappiota sen oman elinkaarensa aikana, eli nähdään tuossa noin 4 vasemmanpuolesta palkkia, ne kaikki tuottaa alle nollan, eli jäädään miinuspuolelle, jos ollaan oltu noin osakkeiden kyydissä. Ja tosiaan, kun tässä on tarkasteluhistoriaa noin 25 vuotta, niin tänä samana aikana osakeindeksi SP500 on noussut 600%, eli sitten nämä kaikki muut palkit taas, lukuun ottamatta tätä viimeisintä, niin häviää myös sille osakeindeksille. Ja vaan täältä niin kun viimeisestä palkista löytyy niitä osakkeita, jotka on voittanut itse asiassa indeksin, eli se on aika harvalukuinen määrä osakkeita, ja sen takia tämä osakepoiminta on oikeasti tosi haastavaa, ja ehkä mietitään niin kuin tällä viikolla sitä, että miten me löydetään näitä yliperformoivia osakkeita, ja miten niiden kyytiin pystyy hyppäämään. Ja tässä on niin kuin hyvä huomata, että vuodesta toiseen myös nämä niin kuin markkinaolosuhteet hieman vaikuttaa siihen, että mikä performoi hyvin, että silloin nähtiin vuonna 2020 ja 2021, että lyhyellä aikavälillä ei välttämättä fundamenteillakaan ole niin paljon merkitystä, jos markkinaolosuhteet muuten on semmoista niin kuin yleistä euforiaa ja nousumarkkinaa tukevat, kuten tässä nähdään, niin jos verrataan niin kuin Applen kurssikehitystä tähän Goldman Sachsin tappiollisten teknologiayhtiöiden koriin, mistä silloinkin oli monta kertaa puhetta, kuinka dramaattisesti se osakekori nousi tuossa huuman aikana. Ja tässä nähdään, että miten ne fundamentit loppupeleissä pidemmässä juoksussa kuitenkin merkitsee tuolla osakemarkkinoilla. Että Apple ei noussut niin kovaa kuin ne yhtiöt nousi tuossa huuman aikana, mutta nyt nähdään, miten tämä niin kuin tappiotekevien yhtiöiden kori on lässähtänyt sitten, kun tämä huuma on loppunut ja ollaan oltu laskumarkkinassa, kun taas Apple on taas niin kuin pysynyt niin kuin hyvin lähellä noita huippuja ja nyt viimeisten kuukausien aikana noussut taas aika lähelle all-time high-tasoja. Ja samaan aikaan nämä yhtiöt taas on palannut sinne, mistä ne oikeastaan lähti sitten ennen sitä huumaa. Jos mietitään, että mihin sitten kannattaa hypätä kyytiin ja minkälaisia yhtiöitä kannattaa poimia sinne salkkuun, niin lyhyellä tähtäimellä etenkin kannattaa preferoida niitä yhtiöitä, jotka on indeksiä vahvempia. Eli puhutaan sitten suhteellisesta vahvuudesta, mistä ollaan monta kertaa aikaisemminkin puhuttu, mutta otetaan muutamia esimerkkejä taas siitä, että kuinka semmoista voi tunnistaa. Ja mehän puhuttiin tästä viimeksi tuossa helmikuussa yhdessä jaksossa, siinä vaiheessa, kun indeksit oli noussut sinne 200 liukuvan keskiarvon päälle, ja siinä vaiheessa piti löytää semmoisia yhtiöitä, jotka oli vielä selkeästi vahvempia kuin indeksit, ja siten niiden liike ylöspäin olisi vielä niin kuin todennäköisempää. Ja meillä oli ensimmäisenä esimerkkinä First Solar, ja tämä oli semmoinen yhtiö, joka oli jo paljon aikaisemmin lähtenyt siihen niin kuin vahvaan nousuun, ja tämä toimi meillä esimerkkinä siitä semmoisesta yhtiöstä, joka oli jo pidemmän aikaa ollut vahvassa nousutrendissä, ja silloin helmikuussa, kun kuvailtiin, niin oltiin tuossa 160-170 välillä, ja sen jälkeen matka on jatkanut vaan tasaisesti ylöspäin tässäkin yhtiössä, joka on selkeästi ollut suhteellisesti vahvempi sitten kuin markkina. Mutta ne pari muuta esimerkkiä, jotka ikään kuin siinä vaiheessa ei ollut vielä niin pitkään yliperformoinut sitä markkinaa tai ollut niin pitkään tuossa 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella, niin ne oli sitten taas Mercado Libre, eli MELI, joka silloin helmikuun kohdalla, kun puhuttiin tästä viimeksi, niin oltiin tuossa noin $1,120 tasoilla, ja sieltä nyt ollaan pikkuhiljaa tultu ylöspäin, ja toikin yhtiö on noussut yli 20% taas siitä, kun tästä oli puhetta Traders Club-jaksossa, ja niin kuin tässäkin huomaa, että jos miettii sitä, että mitä SP500-indeksi vaikka teki
tuossa maaliskuussa nähtiin iso monen viikon korjausliikettä, jossa mentiin tuon 200 liukuman keskiarvon alapuoleen. Tässä niin kuin hyvin visuaalisesti näkee sen, että kuinka tämä yhtiö on ollut ja on jatkanut sitä suhteellista vahvuuttaan, koska nämä korjausliikkeet on ollut niin kuin paljon maltillisempia suhteessa indeksiin, ja tässä päästiin niin kuin selkeästi tuon 200 liukuman keskiarvon yläpuolelle vahvemmin, jolloin tämä oli niin kuin paljon teknisesti vahvemman näköinen tämä graafi. Ja toinen esimerkki, mikä meillä oli toi Booking.com, ja tässä on käytännössä täysin sama teesi, eli oltiin päästy paljon kauemmasta 200 liukuvasta keskiarvosta, eli tämäkin oli selkeästi suhteellisesti vahvempi, ja tässäkin nämä korjausliikkeet niin tulee tänne niin kuin perinteiselle ostoalueelle, eli tähän 20 ja 50 liukuvan keskiarvon väliin, tai tähän 50 liukuvalle keskiarvolle justiinsa, ja tämäkin yhtiö on jatkanut sitä niin kuin selkeästi vahvempaa performanssia siitä eteenpäin, kuin mitä nuo indeksit on itsessään. Niin eli periaatteessa, jos haluaa lähteä seuloa hyviä keissejä, niin ehkä fundan kautta just nimenomaan ensinnäkin seuloo semmoisen niin kuin pienemmän otannan, jonka jälkeen sitten yrittää löytää vielä niitä osakkeita, jotka on teknisesti hyvässä asennossa, mutta sitten vielä lisäksi se kolmas, eli ne on suhteellisesti paremmassa asennossa kuin mitä sitten taas muu markkina. Just näin. Eli tuossa on niin kuin 3 hyvää pointtia, ja kun noilla kriteereillä lähtee etsimään näitä yrityksiä, niin voi löytää niitä hiomattomia timantteja tai jopa niitä kiilotettuja timantteja sitten sieltä muusta joukosta. Eli vaikka se osakepoiminta itsessään on aika haastavaa, niin myös niin kuin tekninen analyysi voi auttaa siinä löytämään niitä supermenestyjiä, koska se aina näkyy vähintäänkin jossain vaiheessa siellä kurssikehityksen kautta se, että mitkä niitä kaikista isoimpia, kovimpia nousuraketteja tulee olemaan siinä syklissä. Ja se on hyvä huomaa myös se, että nämä syklit vaihtelee niin kuin keskenään, että mitkä yhtiöt on kuumia milloinkin. Ja nyt on niin kuin hyvä huomaa se, että ne yhtiöt, mistä me puhuttiin vaikka viime jaksossa, niin ne on niitä viime syklin kuumia yhtiöitä, jolloin on myös aika epätodennäköistä, että ne on uudestaan niin kuin tässä seuraavassa tulevassa nousumarkkinasyklissä niitä kuumia yhtiöitä. Etenkin koska ne sattuu olemaan vielä fundamenteiltaankin heikkoja yhtiöitä, niin ne tuskin lähtee enää raketoimaan samalla tavalla kuin viime syklin puolella. Mutta sitten The Master Slide. Mitäs muutoksia tänne on tullut? Ei ole tarvinnut muuttaa juurikaan mitään, eli kaikki vaikuttaa menevän edelleenkin tämän makro- ja markkinanäkemyksen mukaisesti. Eli ylöspäin pikkuhiljaa ollaan menty, ja tärkeimmät tulevat tapahtumat tässä tosiaankin tämä velkakattokriisi, ja mielenkiintoista nähdä nyt niin kuin seuraavan viikon aikana varmaan alkaa entisestään enemmän tapahtumaan sen suhteen, koska viikon päästä tosiaankin kuukausi vaihtuu kesäkuun puolelle, ja jonkunlaista sopua pitäisi alkaa löytymään pikkuhiljaa tai muuten. Voi olla, että se alkaa jollain tavalla vaikuttamaan osakemarkkinoihin, mutta voi tosiaan tulla se yllättävä positiivinenkin skenaario, jossa löydetäänkin se ratkaisu jo ennen kesäkuun vaihdetta, ja markkina potentiaalisesti reagoi positiivisesti siihen sitten. Ja muuten aika hiljasta on makron suhteen, eli ei merkittäviä makrojulkaisuja oikeastaan tässä tällä viikolla. Ensi viikolla saadaan sitten taas noin kuukausittaiset työpaikkatilastot Jenkeistä, joka on se kaikista mielenkiintoisin tilasto mun mielestä tällä hetkellä tuolla makropuolella. Sitten olisi taas TC-tirkistelyn aika, eli katsotaan meidän salkkuihin, ja ensin mun salkku. Täällä ei ole mitään tapahtunut, ei kurjuutta kummempaa. Uraaniosakkeessa huomasin kyllä jotain pientä virettä eilen, että olisiko se nyt sillä että sitten kun muu markkinakin tässä on pikkuhiljaa vähän niin kuin elpynyt ja lähtenyt heräälle, niin toivon mukaan ne uraanitkin nyt sitten lähtisi nousemaan tuolta. Että kyllä tässä niin kuin on pitänyt istuskella, mutta odotellaan, ei mulla ole mihinkään kiire. Mites sun salkku? Tälläkin puolella aika hiljasta, eli tosiaankin mulla oli se pieni suojasortti, mistä viime viikolla oli puhetta, mutta saman aikaan kun markkina lähti ylöspäin, niin sain suljettua sen aika hyvässä vaiheessa, eli ihan pienellä tappiolla. Ja toiveenahan siinä olisi ollut se, että oltaisiin dipattu pikkasen alemmas, että olisi päässyt täyttämään salkkua odottaa, että markkina jatkaa ylöspäin. Näin ei kuitenkaan tapahtunut, vaan lähti oikeastaan saman tien viime viikon jakson kuvauksen jälkeen ylöspäin. Ja ainoa firma, mikä tuolla salkussa sitten oli toi Mobila, joka tosin ihan mukavasti nouski, eli se on noussut melkein 9% ja vienyt kyllä salkkuu taas ylöspäin, eli kyllä ollaan käytännössä prosentin sisällä tuosta tämän vuoden huipusta ja kaikkia aikojen huipusta samalla, että siinä mielessä salkku ATH:ssa niin ihan tyytyväinen, mutta toki tuosta niin kuin viime viikon liikkeestä olisi voinut saada taas vähän enemmän irti, kun siellä olisi ollut enemmän rivejä salkussa, mutta etsitään niitä ostopaikkoja ja nyt voidaan jatkaa sen vanhan tutun hokeman hokemista, että jokainen dippi on ostopaikka.
Mä jäänkään sinulla odottaa, että saataisiin jonkinnäköistä dippiä. Toi nyt oli taas ehkä turhan odotettu dippi kumminkin, mitä ajateltiin tuossa viime viikollakin. Et niin kuin sullakin oli shorttia salkus suojaamassa salkkua, että sitten mä veikkaan, että aika monella muullakin oli se sama idea ja siitä syystä markkina yleensä lähtee sitä eri suuntaan. Mutta ei varmaan tällä kertaa sen enempiä. Jatketaan ensi viikolla vielä normaaliin tapaan ja sitäkin seuraavalla, mutta jätetään tällä kertaa tähän ja pistäkää peukut, pistäkää kanavat tilaukseen, kommentoikaa. Me voitaisiin ottaa yksi Q&A-sessio vielä tässä näin ennen lomia, niin pistäkää kommentteja, kyssäreitä. Palataan niihin sitten tulevissa jaksoissa. Morjens! Hyviä treidejä! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.